Tervetuloa tänne Finnairin studiolle ja tänään meillä onkin vieraana Nina Mamia, jolla on hieno roolihahmo Kisu Pikkulainen ja vastikään oltiin täällä Vantaalla Jupero-juhlilla. Tervetuloa lähetykseen, Nina. Kiitos. Hei, miten oikein tämmöinen roolihahmo on sinulle syntynyt? Mistä se on lähtenyt oikein liikkeelle? No tämä oli oikeastaan niin, että 10 vuotta sitten tehtiin Mamia Komppanin ensimmäistä tämmöistä soolomonologi-iltaa Kasperi Nordmanin kanssa ja soolo käsitteli narsismia ja toi monologi sitten mielen dualismia. Ja sitten meillä oli treenit ja aika synkkä aihe, niin rupesin pelleilemään, tein sellaista yhten valssi semmoiseen kappaleeseen rupesin, että hei, tämä voisi olla tällainen kissa. Ja siitä syksystä 2014, niin seuraavana keväänä 2015 oli ensimmäinen Kisu Pikkulaisen esitys, eli Kisu Pikkulainen Vaarojen varjoissa. Teos lähti siis pelleilystä liikkeelle. Ja siinä ollaan nyt oltu, 9 vuotta on tehnyt Kisun hahmoa, että aika pitkä roolityö ja Aivan. jatkuvaa. Montako tämmöistä näytelmää te olette kaiken kaikkiaan jo ehtinyt tehdä näiden vuosien varrella tätä? Joo, meillä on koko perheelle suunnattuja teoksia se 7 kappaletta, jotka kaikki liittyy tähän Kisu Pikkulaisen maailmaan. Vaikka ne on itsenäisiä teoksia ja käsittelee erilaisia aiheita, niin niissä seikkailee samoja hahmoja. Kisu ja Rotta, Kasperi Nordmanin esittämä Rotta on aina keskiössä ja mukana teoksissa. Ja sitten on tietysti monenlaisia erilaisia noita henkilöhahmoja. Joo. Millaista se oikein on rakentaa tämmöinen lasten teatteriesitys? Millainen se prosessi oikein on? No meillä lähtee todella leikin kautta, että lähdetään ihan siis silleen, saattaa olla joku riimittely, meillä on paljon riimejä, haetaan erilaisia, että dialogissakin, että vastataan niin kuin riimitellen toisille. Ja oikeastaan leikin kautta, että meillä on yleensä se, että nyt olisi kiva tehdä tästä aiheesta, tai tuli vastaan tämmöinen, tai kun itse opettaa paljon lapsia, niin on jossain tanssitunnilla vaikka tullut joku aihe esiin, että joku lapsi kysyy vaikka, että vaikka esimerkiksi merestä jotakin, niin että hei, että pitäisikö meidän tehdä meristä, ja sitten, että siellä on aina sellaista opetuksellista osuutta ujutettu sisään, mutta kaiken kaikkiaan leikillä lähdetään näihin koko perheen teoksiin, ja niitä on tosi kiva tehdä, niin kuin näkee tästä, että on näin monta teosta tällä hetkellä. Joo. Miten sitten yleisönä lapset, joudutte varmaan erityisesti ottaa aina huomioon se lapsiyleisö, kun te rakennatte tällaista teosta? Kyllä, siis lapsiyleisöhän on se tasatarkka, joka kertoo sen suoraan, kiinnostaako vai eikö kiinnosta. Että aikuiset on vielä siinä hyvä yleisö, että kaikki malttaa, suurin osa malttaa olla paikallaan ja pitää mölyt mahassa, mutta olen itse sanonut, että varsinkin tämä vuorovaikutteinen, ja meillä on vielä kaikki tämmöisiä tanssisatuja, että niissä on liikkeellistä asiaa, johon lapset osallistuu, niin nämä vuorovaikutteiset tanssisadut on kyllä sellainen niin kuin kuningaslaji näyttämötaiteessa, että siellä on todellakin, että jos jotain ei kiinnosta, niin se todellakin lähtee menemään tai antaa kuulua, sanotaan näin. Tämä on varmaan sellainen hyvät ensiaskeleet lapsille tutustua ylipäätänsä kulttuuritarjontaan. Miten sä näet sen kulttuuri-ihmisenä, Nina Mamia? No näen sen todella tärkeänä ja se nyt varsinkin näki konkreettisesti koronan jälkeen, kun oli lapsia, jotka eivät olleet vielä niin kuin ensimmäistä kertaa. Meillä aina kysytään, että oletteko olleet ennen vuorovaikutteisessa esityksessä tai oletteko käyneet teatterissa ja näin. Niin näki sen, että siellä ei lapset ollut päässyt mihinkään kulttuuririentoihin, että siellä on sellainen pieni käppi muutama vuosi koronan takia. Ja sitten oli paljon lapsia, jotka oli ensimmäistä kertaa on ollut niin kuin meidän esityksissä. Ja esimerkiksi ystävän lapsi, niin hän on ensimmäinen, hän on ollut katsomassa Kisu Pikkulainen Vaarojen varjoissa 2-vuotiaana. Ja sitten hän oli yhdessä toisessa lasten esityksessä ja hän sanoi siellä, että miksi tämä ei ole se kissaesitys.
Niin se oli sellainen, että no niin, nyt ollaan tehty jotain oikein. Mutta että erittäin tärkeää niin kuin taidekasvatuksen osa on se, että käydään katsomassa esityksiä lasten kanssa ja mahdollisimman pienestä eteenpäin, jolloin lapset tottuu heti siihen, että on live, ei ole mitään 3D:tä tai jotain ruudulta katsotaan, vaan että siinä on konkreettisesti ihminen Mm. niin kuin kontaktissa, niin se on kyllä hyvin tärkeää. Täällä oli juuri vastikään täällä Myyrmäessä tämä Jupero-juhlat, joka oli tämmöinen lasten ilotapahtuma, eli täällä Vantaan kesälavalla. Miten se meni sinun mielestäsi nyt tänä kesänä? Sehän meni loistavasti, eli meidän yhteistyö tuotti hedelmää, että oli 300 kävijää niin kuin 3 tunnin aikana, että oli tosiaan Kisu Pikkulaisen esitys Vaarojen varjoissa. Sittenhän meillä oli teidän radiotyöpaja Pipsalta, hieno työpaja, ja sitten oli kengurumeininki, lasten bändi, kissakorvatyöpajaa, kasvomaalausta, ja kasvomaalauskin oli niin suosittua, että Iina ja Enna Lehtinen, jotka oli tekemässä näitä kasvomaalauksia, niin he siis 3 tuntia putkeen tekivät niitä maalauksia. Tosi paljon tuli hyvää palautetta, että voitteko tehdä uudelleen. Joo. Toivotaan, että saa tätä yhteistyötä jatkaa. Joo, ja varmasti olisi myös muualla kuin Vantaalla syytä järjestää tämmöisiä lasten tapahtumia, kun ne vetää niin hienosti ja saa osallistumaan asioihin. Kyllä, ja sitten tulee monelta kantilta taidetta, monta näkökulmaa, että on askartelua, kuvataidetta. Tämä radiotyöpaja en ole missään ennen tullut vastaan, että hyvä, että keksittiin tämä teidän kanssa. Että toivotaan, että muutkin kaupungit innostuisi. Aivan. Mites Kisu Pikkulaisen seikkailut nyt jatkuvat, Niina-Mami, tästä eteenpäin? Mitä on tulossa? No, meillä on tänä syksynä tulossa, oikeastaan nyt tajusin, että sanoin tuossa alussa väärin, meillä on 6 tanssisatua valmiina ja nyt meillä on tulossa 7. 3.11. Ja se on noita Vantaan kulttuurilasten kulttuurikumppaniesityksiä. Et Mami ja komppani on ilolla mukana Vantaan kulttuurikumppanina ihan perheen pienimmille vauvoille ja taaperoille. Ja nämä on kaikki ilmaistapahtumia, mihin sitten perheet saa ilmoittautua ja osallistua. Ja meillä tosiaan 1.10. vasta niin kuin tuonne Vantaan tapahtumien sivuille sitten tulee nämä ilmoittautumislinkit näihin, kun nämä menee aina heti täyteen, niin on vähän lyhyempi tämmöinen ilmoittautumisaika, mutta 3.11. saa ensi-iltansa tai ensiesityksensä 2 esitystä Vantaan tanssiopistolla, Kisu Pikkulaisen uintiretki. Eli tehdään tämmöistä vedenalaista maailmaa, ja se on vauvoille ja taaperoille. Ja sitten on myös Lasten kulttuurikeskus Toteemissa. Nyt en muista tarkkaa päivämäärää, mutta se tulee kanssa sinne joulukuun puolella kanssa 2 esitystä. No niin. Ja niihin kuuluu sitten muutama työpaja myös. Joo, eli tämä on semmoinen hieno jatkumo teillä, eli mennään jatkuvasti myös eteenpäin ja myös uusia seikkailuja on tulossa. Kyllä, ja oikeastaan sitten pitää sanoa semmoinen, ei silloin kun ensimmäinen teos tehtiin, ei ajateltu, että tästä tulisi tämmöinen iso yhtenäinen maailma. Mutta nyt vuosien varrella, kun ollaan tehty eri aiheista teoksia, niin oikeastaan kaikki meidän teosten aiheet on sellaisia, että ne ei vanhene. Että meillä on ystävyydestä, perheen tärkeydestä, ennakkoluuloista, luonnonsuojelusta ja niin kuin, että sen takia Kisu Pikkulainen Vaarojen varjoissa esimerkiksi ensimmäinen satu, niin se just esitettiin Jupero-juhlilla ja se on ensimmäinen esitys ollut silloin 2015. Eli tosiaan lapsia tulee koko ajan uusia ja aiheet ei vanhene, niin ollaan tajuttu, että herranen aika, että aika hyvin voi ehkä tälleen taputella itseä Kasperin kanssa, että hyvin ollaan rakennettu. Ja tosiaan nyt kävi vielä sellainen, että en tietenkään vielä voi mainita, mutta yksi kaupunki jo tilasi 15 esitystä ensi syksylle, mutta No siitä niin. puhutaan sitten ensi vuonna lisää. Niin oli aika kiva, että nyt se rupeaa näkymään, että mitä ollaan tehty. Miten muuten, Niina-Mami, jos sä näet tämmöinen teatterinäyttelijänä, kun on mennyt jo näin pitkä aika, niin kehittyykö ja muuntuuko tai jalostuuko tämä sun roolihahmos jotenkin näiden vuosien varrella? Että miten sä näet sen progression sulla? No ainakin ulkopäin, kun on
ihmiset sanonut, ketkä on nähnyt useamman sadun, niin on sanonut, että kyllä siinä on vuosien varrella tapahtunut ja että siinä on tullut semmoinen niin kuin, että miten sä nyt sanoisi? No voin sanoa, että yksikin katsoja sanoo, että sinä olet kisupikkulainen, että oot ihan kissa. Sitten yksi entinen balettitanssija sattui olemaan katsomassa meidän esitystä ja tuli esityksen jälkeen ja se sanoi, että oli niin hienosti rakennettu niin kuin baletin kautta toi kisun eleet, olemus ja näin. Ja oli ihan silleen, että no tosi kiva, että ootko balettitanssija? No olen enemmänkin nykytanssija kylläkin, mutta balettia tietysti treenannut paljon. Mutta Mm. että on se kehittynyt. Itse tietysti on vähän sille jäävi sanoma, että mutta sitä on vaan niin kiva tehdä. Ja sitten on vielä kisua myös vuosien varrella pyydetty yksittäin joihinkin tapahtumiin. Esimerkiksi tänä kesäkuussa niin olin Kerava-päivässä ihan siis hahmona siellä Joo. ihmisten seassa. Että jos ei tilata esitystä, niin sitten on välillä tilattu ihan pelkkä hahmo. No niin, eli Ja siitä on kisuja moneksi. kyllä, kyllä. Ja tullaan varmaan Kasperikaan tekemään, että katsotaan kuinka paljon näitä satuja sitten luodaan. Mm. Mites vielä semmoinen mielenkiintoinen kysymys, että miten sä näet suomalaisen lastenteatterin tilanteen tänä päivänä, Niina Mamia? Se on todella laadukasta ja tekijät on todella osaavia ja niin kuin, tekijät on monipuolisia, monet on pedagogeja, jolloin siinä on heti semmoinen tietynlainen ote että suomalainen lastenteatteri on tosi laadukasta ja sitä pitäisi nostaa vielä enemmän esiin kuin mitä on nostettu. Mm. Mites, Oikeastaan, mites, mites tänä päivänä, kun paljon keskustellaan kulttuurin tuen leikkaamisesta ja muusta, niin miten sä näet tällaisen myös haitallisena vaikutuksena siellä lasten kulttuurin tavallaan omimisessa ja kouluttautumisessa, oppimisessa ja kulttuurin pariin, niin miten sä näet tämän päivän nämä haasteet sillä, että pystytään tuottamaan laadukasta teatteria ja tapahtumia lapsille, niin Mamia? no oikeastaan ei ole, se on siis vähän niin kuin pelottaa suoraan sanottuna kaikki leikkaukset, jotka sitten kuitenkin loppupeleissä nehän kohdistuu tälle vapaalle kentälle, jota Mami ja komppanikin edustaa. Ja rahoitukset pienenee, joutuu keksimään uusia tapoja, miten voisi tehdä, mitä nyt tietenkin aina, rahahan ei oikeastaan ole, ja pienellä tehdään, mutta eniten tällä hetkellä vähän niin kuin hirvittää tulevaisuus, että Mm. miten kulttuurille käy. Tässä on varmaan aika hyvä päätteelle kysymys, että jos näitä tapahtumia vaikka lapsille ei ole, niin sitten ei ole mitään myöskään sen tilalle. Eikö se ole aika iso Totta. kysymys niin kuin tämmöisenä Mm, mm. kulttuurisena asiana ja joskus pelottaa, että ymmärtääkö edes päättäjät tai välittääkö he siitä lasten tulevaisuudesta? Kyllä, on samaa mieltä. Ja sieltä se tosiaan lähtee se kulttuurikasvatus, ihan sieltä lapsesta lähtien. Mhm. Mutta hei, Kiisu Pikkulainen jatkaa seikkailuja ja oli hieno kesä jälleen nähdä tällaista tapahtumaa, lasten tapahtumaa ja teillä edelleen tarinat jatkuu, mutta oliko vielä jotakin, Niina Mamia, mitä meidän yleisön pitää tietää Kiisu Pikkulaista ja Mamia Komppanista? No, miten sä nyt tiivistäisi tähän nopeasti? Tehdään kaikille yleisölle, pyritään ja tehdään niin laadukasta lastenteatteria, laadukkaita teoksia aikuisille, lapsille, erilaisille kohderyhmille ja työpajoja myös. Kiitos tästä haastattelusta, Niina Mamia. Kiitos.